No miehillä saattaa olla sellaisia ennakkoluuloja, että heidän vaivansa ei ole niin suuri, että sitä kannattaisi lähteä hoitaan. Ehkä vähän niin kuin vähätellään sitä omaa oiretta, mutta sitten se saattaa kuitenkin olla niin iso vaiva, että se vaikuttaa esimerkiksi itsetuntoon. Ja myös saatetaan ajatella, että plastiikkakirurgia on vain naisille, mutta sehän ei pidä paikkaansa. Miehet yleensä ohittaa terveydellisistä ongelmista esimerkiksi lippaluomiongelman. Lippaluomiongelmassa yläluomella on iho ylimäärää, mikä aiheuttaa mahdollisesti näkökenttähaittaa, tai sitten kun ne on raskaat ne luomet, niin aiheuttaa ihan päänsärkyä, kun niitä joutuu sitä nostelemaan otsalla ylemmäs. Toinen yleinen asia on gynekomastia, eli miehen rintojen liikakasvu. Se saattaa olla semmoinen nolokin vaiva, mutta niihin yleensä helposti kuitenkin saadaan apua plastiikkakirurgian puolelta. Miehet myös saattaa ohittaa iho ylimäärän vatsalla tai muualla vartalossa, esimerkiksi olkavarsissa tai selän puolella. Tämmöinen iho ylimäärä saattaa tulla esimerkiksi laihtumisen seurauksena, ja näitä asioita paljon meillä arvioidaan konsultaatiokäynnillä. Muita mahdollisia asioita on ei-toivottu rasvaylimäärä esimerkiksi vatsalla, kyljissä, selän puolella, mihinkä voi helposti saada kanssa apua. Ja liikahikoilu on yksi, mitä miehiltä täällä meillä hoidetaan. Yleensä plastiikkakirurgi pystyy näissä vaivoissa auttamaan monella eri tapaa. Kirurginen hoito on yleensä tehokas miesten vaivoissa, mutta myös laitehoitoja pystytään käyttämään ja botuliinihoitoja. Lippaluomia pystyy hoitamaan kirurgisesti. Se on pieni paikallispurtustoimenpide, eli siihen yläluomille pistetään purtusainetta ja poistetaan se ylimääräinen iho siitä. Ja usein myöskin, jos sieltä rasvaa pullistuu, niin siinä samassa yhteydessä pystytään sieltä poistamaan. Toipumisaika siitä on 1–2 viikkoa. Gynekomastia hoidetaan yleensä myöskin leikkaamalla, yhdistelemällä rasvaimua ja kudoksen poistoa, taikka jompaa kumpaa näistä käyttäen. Yleensä tehdään nukutuksessa ja toipuminen on noin 4 viikkoa tästä toimenpiteestä. Rasvakudoskertymiä vartalolta pystytään tehokkaasti hoitamaan rasvaimulla, ja se voidaan tehdä joko paikallispurtuksessa tai nukutuksessa, ja toipuminen on yksilöllistä riippuen siitä, että kuinka iso alue on käsitelty. Liikahikoiluun tosi tehokas hoito on botuliinihoito, ja se voidaan tehdä ihan vastaanottokäynnin yhteydessä. Jos laihtumisen seurauksena on jäänyt ihoylimäärää esimerkiksi vatsalle, niin tehokkain tapa hoitaa on poistaa se ylimäärä siitä kirurgisesti. Se on isompi leikkaus ja siinä poistetaan se ylimääräinen iho ja ihon alas rasvakudos siitä vatsalta. Toipuminen siitä yleensä kestää 4–6 viikkoa ja sen yhteydessä ollaan yön ylitse seurannassa täällä. Viesti näistä oireista kärsiville miehille on se, että suosittelen rohkeasti hakeutumaan plastiikkakirurgin arvioon. Yleensä nämä on selkeitä vaivoja, mihin pystytään antamaan apua, ja yleensä asiakastyytyväisyys on hyvin korkealla. Ja nykypäivänä meidän vastaanotolla käy paljon miespuolisia asiakkaita, ja on hienoa, että miespuoliset asiakkaat on myös löytänyt meidän palvelut.